White hämärä. Ei, tää ei ole HD, tää on tota... Arvoisat ihmiset, me aloitellaan tässä vähän valssimusiikilla. Aloitellaan valssimusiikilla ja meillä on tuolla koskettimissa Juha Leivo ja hän sieltä aloittelee hienosti Tallinnan iltoja sitten. Tulkaa hyvät ihmiset tanssilattialle, se ei ole mitään hiekkapaperia, ei jää tossut kiinni. Pettinen, mennään tanssiin. Mä voin viedä sinua. Kahvia, kahvia! Hyvää kahvia!
Tuo
Mutta minä vain noin.